Oot sä alko nytte? Joo, laitan tähän noin minuutti. Miksi sä oot laittanut yhtä minuuttia? Ei voi laittaa. Ai mulla voi. Ei. Nyt sä laitat 59 minuuttia. Moikka ja hyvää kevättä kaikille. Tänään mulla on iskä täällä seurana. Terve. Ja tänään näette, kun me kärsitään. Ja tää on vähän niinku 160 tilaajan spessu. Mä en ole varmaan, onks mulla ihan 100. Ja tänään me tehdään tämmönen haaste. Mä en tiedä, mikä tän nimi oikeastaan on. Me vähän niinku keksittiin tää itse. Haluttiin vaan kokeilla erilaisia makuja. Eli meillä on tässä näin tulista, hapanta ja kirpeä. Kirpeetä ja hapanta. Ah, niinpä, joo. Eli chiliä. No, kerrossa. Chiliä. Nää on tällaisia pieniä chilejä. Sitten meillä on Brain Blastersseita. Nää on tämmöisestä roskatynnyristä, vai mikä onkaan. Ja täällä lukee, että täällä on makuna mustikka, sitruuna, vesimeloni ja omena. Ja meillä on nyt tässä omenat. Ja mä ehkä haluaisin tää vesimeloni maistaa, mutta meillä on, me ei oteta nyt lemonia, eli tää sitruunaa, koska meillä on tossa sitruunaa. Ja meillä on täällä ajastin, minuutin ajan. Täytyy niinku pidä suussa ja sit se voi sylkästä pois tai nialasta. Ja sitten minuutin verran pitää chiliä pureskella ja näitä muita vaan imeskellä suussa. Tai pureskella. Tai pureskella, niin. Ja tota, meillä on täällä iso lasi maitoa ja vähän pienempi lasi vettä. Ja toi maito on tuolle chilille ja vedet on sitten näille kirpeille happamalle. Mutta eiköhän aloita, aloitaanko chilistä? Chilistä, joo. Elikkä kun lasketaan kolmosesta. Mä en ole valmis iskä. Eiku, 3, 2, 1. Se potkas aika lujaa. Nää ei oo niitä maailman vahvimpia chilejä, mutta kyllä tää aika potku kyllä. Mun makuu veri suussa. 20 sekuntia. Neljä. Kolme. Kaksi. Iu, kuolla. Kuolla. Joo. Vinkki, älkää juoko vettä chilin päälle. Noit siemeniä on joka puolella. Mulla ei ole siemeniä. Mä en kestä, mulla pakko ei pysy hapaa. Isku suosittelen pesen hampaat, se autto. Ja mun huuli on kirjoilla. Lopuksi koskaan. Six and a half hours later. Tässä rupeaa tulla tämmösiä kylmän väreillä. Auttaa huulia kans kun ja kielee. Hyvä edelle. Kauas tässä nyt on mennyt. Aika kauan. Joo. Noni, elämä hymyilee taas. Mä vähän googletin, että mitä sitä tuli tungettua suuhun. Niin, niin. Se on semmonen chilipaprika kuin Ring of Fire. Se on todella tulinen. Cayenne tyyppinen chili. Hedelmät aluksi vihreitä kypsänä paloauton punaisia noin 10 cm pitkiä. Nimikin jo kertoo tulisuudesta. 70-85 000 Scovillen asteikolla, eli todella tulinen. Joo, ja siitä se tuntuikin. Mutta jatketaanko me nyt seuraavaan, joo, seuraavaan makuun? Eli edetäänkö vaikka sitä järjestyksestä tästä Brain Blastersit? Brain Blastersit, eli hapan omena. Tää on niin kirjoittaa. Joo, eli sama juttu. Oh, tää tulee niin tuntua täällä näin. Joo, mä tulen jo nyt sylkeä suuhun, kun vaan ajattelen. Mä olin ihan kananlihalle, hyi. Mulla tuli niin kuin ihan sairaan kylmä. Miten tää aukeaa? Siinä on lapsisuoja ihan selkeästi. Niin lapsilukko. Niin. Haluatko auttaa? Kyllä. No mitä? No mitä? Tollehan se menee. No niin, ei sit esimoistella se. 3, 2, 1. Minuutti.
Imeskään sitä. Kyllä tää chilin voittaa. Tää olis vähän perunen jauholle. Joo, tuo sisällä oli jotain tosi kirpeän hapanta. Tämä maistuu omenalle. Joo, vihreälle omenalle, mistä mä en oikein välitä. Tämä on makea. No niin, nyt se kirpeys hävisi yhtäkkiä. Tai se siis mä pidin sitä poskessa hetken aikaa, että se päällinen, se sauvari juttu menee sit pois. Ja nyt on ihan makea. Mähän sanoin, tää siis, mähän on niinku maistanut nyt ennenkin. Mutta tää on watermelon, eiks niin? No vaikka. Mä en kyllä tykkää siitä mausta. Tää on lemon. Tai nää ei, kun tästä on lemon. No haluut siis blueberry. No vaikka blueberry. Toi watermelon on kaikista pahin varmaan. Otit se jo? Joo. Iske meivät jälleet ajoista! Ei se oo mitään väliä. Haluut sä avata lapsen ukan? No toi ensimmäinen. Närskunta. Oho, tätä syljen määrää. Tää tulee hampaisiin semmonen, että joku laittaa sitä. Tää toisen kun ottaa. Tää on paha. Tää toisen kun ottaa, niin nyt rupee tekee mielikin tota vettä, mikä tossa on, mutta en anna periks vielä. Tää on paha. Mä en kyllä tykkää tästä vesimelonin mausta. Ei tää. Tää ei tuntunut missään. No. Ehkä vähän aluksi kirpeys. Sä maistat nyt, että tämä päätän sen. En mä nyt enää kolmatta. Joo, toi ei oikeesti pakko. En ota. Joo. Ei. Iskä. En suostu. Mietis, mä oon maistanut kaikki vaikka jopa sen lemoniin, mutta me ei sitä ota, kun meillä on tosiaan. Joo. Kaksi on ihan tarpeeksi. Ei, kun sä nyt syöt sen. Meidän on mut samaan aikaan. Tää sille kippisen kulausti ehkä. Eiköhän tässä ei ollut lapsilukkoa. Tässä oli. Aikuislukko. Mä rikoin tämän lukon kanssa. Kirpeysasteikko 0-5, mikä toi omena oli sun mielestä? Omena oli ehkä pahin tähän asti. Ei ollu. No, toi mielestä on pahin. Okei, okay, no. Omena oli kaikista parhaimman. No, mä annan kirpeysasteikolle ehkä 2. Kippis ja kulaus. No joo, tää on kyllä paha. Mikä tää oli? Vesimeloni. Vesimeloni on kaikista pahin. Miten vesimeloni voi maistua tällaiselle? Pini. No joo, tää on kyllä pahin. Te vanhukset ette kestä mitään tällaista kirpeätä. Mä en tykkää kirpeästä. Ei näissä oo kirpeitä, enää siis pienempä nää oli. No niin, nyt tulee tää vesimelonin maku. Joo, mut sit kohta jos tulee semmoseksi pahaksi, semmoseksi mullan makuseksi. Joo, nyt. Kumman sä haluut? Mä voin ottaa tämmönen. Elikkä minuutti suussa taas pureskella ja imeskellä. Entäs tää pureskella niin vaan sen? NYT nyt. Ja mä suu appelsiinille. No kyllä noitten karkkien jälkeen tää on jotenkin. No. Mä nielasin se. Mä pureskelin kaikki jutut jo. Tää maistuu ihan appelsiinille. Sä oot valinnut meille huonon sitruunan. Tai sit noitten karkkien jälkeen tää maistuu niin hyvälle. Mä en tiedä, mutta tää oikeesti maistuu ihan appelsiinille, niinku tosi hyvälle. Joo, kyllä. Iskä, ollaks me outoi? Vähän joo. Toi ei ollut paha, toi oli oikeesti hyvä niinku. Mä tykkäsin, toi maistui semmonen niinku appelsiinille. Tai mandariinille. Eikö tää on, kyllä tää on ihan sitruuna, mut. Ei, mun mielestä tää maistui ihan niinku appelsiinille. Tässä oli tää video, kiitos kun katsoit ja muista tilaa mun kanava tosta outrosta tai sitten tuolta alhaalta. Ja pistä kommenttiboksiin, et oot sä joskus syönyt chiliä, Prey Blastersia tai sitruunaa. Ja muista pistä isot peukut ylös, jos tykkäs tästä. Ja me nähdään ensi videossa, kun teillä on lauantaina, joten moikka! Yes, moi!